Maailman vahvin mies kilpailu 2023 on takana ja siellä tapahtui kaiken näköistä ja mua pyydettiin antamaan mielipidettä niihin liittyen jonkun takia, joten annetaan. Niille, jotka ei tiedä, niin kyseinen kilpailu käydään sillä tavalla, että 30 kovaa äijää sinne kutsutaan. Ikävä kyllä Suomesta ei ollut tänä vuonna, mutta sitten 30 äijää jaetaan 5-6 henkilön ryhmään. Siellä sitten kilpaillaan ensin 5 lajia, jonka jälkeen ryhmän voittaja etenee suoraan 10 henkilön finaaliin. Ja sitten 2. ja 3. pääsee tällaiseen stone-offiin, missä nostetaan kiviä toiselle, kunnes sitten toinen ei enää jaksa puomin yli kiveä nostaa. Ja siitä sitten 2. tai 3. etenee finaaliin. Ja sitten finaalissa kaikki 10 jää. Käy taas läpi 6 lajia ja sieltä sitten etsitään maailman vahvin mies. Ja tämä kaikki tehdään noin 5 päivässä. No ensimmäinen juttu, mistä mut kysyttiin mielipidettä, että pitäisikö kaikkien kisaajien vaan olla yhdessä isossa ryhmässä, jolloin sillä ryhmällä ei ole väliä, mihin sä joudut, koska niissä voi olla vähän epätasapainoa. Esimerkiksi tänä vuonna, jos kaikki 30 kisaajaa olisi laitettu vaan yhteen isoon ryhmään ja sieltä valittu niin kuin se top 10, niin silloin tällainen Bobby Thompson olisi päässyt finaaliin, koska hän oli 5. tai 6., jos kaikkien pisteet olisi laskettu yhteen. Mutta tässä on vähän se ongelma, että sitten ensinnäkin maailman vahvin mies -kisasta tehdään 6 kappaletta TV-ohjelmia, niin siitä olisi vaikeampi saada niitä kaikkia TV-slotteja täytettyä. Ja sitten myös se, että näiden ryhmien vertailu, vaikka siellä tehdään samoilla välineillä, samat lajit ja samat painot, se ei ole täysin kuitenkaan aukotonta, sillä totta kai ihmiset tekee vähän sen oman ryhmän mukaan siellä niitä suorituksia. Ja mä sanoisin, että tänä vuonna ne ryhmät oli tosi tasaiset, ottaen huomioon sen, että top 10, jos kaikki ryhmät laitetaan yhteen, niin 9 eteni finaalia. Ainoastaan Luke Stoltman oli tämän top 10 ulkopuolella. Et mun mielestä onnistuttiin aika hyvin. Siihen ei ole ehkä tosi hyvää ratkaisua. Tällaisena niin kuin hardcore-fanina mä totta kai toivoisin sitä, että kaikki 30 äijää olisi samassa. Mutta sitten kuitenkin samalla mä ymmärrän niitä realiteetteja, mitä siellä on takana. Ja koska tietenkin raha vaikuttaa kaikkeen, niin raha vaikuttaa. Ja sitten vielä se on, että se ei ole maailman vahvin mies varsinaisesti, vaan se saattaa olla TV-yhtiö, joka näistä asioista loppujen lopuksi päättää. Ja sitten ihmiset on vaan siellä neuvonantajina niille, jotka sen lopullisen päätöksen tekee myös siihen rahaan ja kaikkeen muuhun liittyen. Mutta joo, top 10 kuitenkin selvisi ja sitten voittajina eteni finaaliin Kordiaka, Hooper, Trey Mitchell, Jaco Schoonwinkel ja sitten Aleksei Novikov. Ja siinä oli pieniä yllätyksiä. Mä en yllättynyt siitä, että Mateusz Kwiatkowski ei edennyt finaaliin. Mä vähän sen arvasin. Yllätyksenä itselle ehkä tuli se, että Schoonwinkel eteni finaaliin. Matt Hagista mä arvelin, että hän pystyy sinne etenemään. Ja sitten Kordiaka voitti ryhmän, eli hallitsevan maailman vahvimman miehen, niin pisti Stone-offin kautta jatkoon. Ja Stone-offista eteni jatkoon Tom Stoltman, Luke Stoltman, Brian Shaw, Evan Singleton ja Matt Rag. Mutta sitten, mitä siellä oikein finaalissa tapahtui? Mistä ihmiset on vähän murisseet internetissä on se, että käsipainopunneruksen tuomarointi oli lepsua. Mä sanoisin, että tavallaan huonoa tuomarointia on se, että jos se tuomarilinja on todella epätasainen. Että nyt oli etuna se, että se tuomarilinja oli aika lepsua kaikille. Mä en tiedä, oltiinko siitä niin kuin puhuttu etukäteen jotenkin, että se tulee olemaan vähän lepsumpaa, mutta mun mielestä se oli aika tasaista kuitenkin. Ja mä en tiedä, että olisiko se hirveästi muuttanut niitä sijoituksia. Kaikilla oli vähän surkeita ne lukitukset loppujen lopuksi. Mä toivoisin henkilökohtaisesti kuitenkin itse, että sitä lukitusta vaadittaisiin, että se on selkeästi hallinnassa. Koppa on suorana kanssa ja sitä nyt ei siellä ihan hirveän monella näkynyt tai sitä vaadittu. Ehkä Tom Stoltman olisi voinut jäädä jo ensimmäiseen kässäriin tai ei
sen sai sen ensimmäisen kässärinkin aika huonolla lukituksilla läpi, mutta niin sai monet muutkin. Toinen iso juttu oli se, että bussin veto oli liian kevyt. Se ilmeisesti oli niiden tavallaan varasuunnitelma, että niillä piti olla joku isompi ja parempi siihen, mutta se ei jonkun takia onnistunut. Joka tapauksessa ne testasi sitä bussin vetoa ja Mateus veti se johonkin 32 sekuntia ja se sanoi sen jälkeen, että niin kuin liian helppoa, eikä se sano sitä leuhkasti, vaan niin kuin sellainen sanoi, että liian helppo. 32 sekkaa 25 metrin rata, niin se on silloin liian helppo. Varsinkin kun puhutaan maailman vahvimieskisoista ja siellä pitäisi olla sille, että osa ei saisi maaliin saakka. Mutta siellä oli siis niin kuin 8 äijää muistaakseni, niin oli 32 sekunnissa. Onneksi Hooperi sen veti 30 sekuntia selkeällä eholla muihin, mutta joka tapauksessa, varsinkin kun niitä katsotaan sekuntikelloilla, siellä on useampi, joo, mutta silti tollaisia eroja ei sekuntikellolla saa mitenkään fiksusti. Miksei sitä ole niin kuin laaserilla katsota? Jotkut sanoivat, että ne katsoo videolta jälkikäteen ne ajat tarkastaa, mutta ne sanoo ne tulokset lähes heti suorituksen päätyttyä, eikä ne siitä niin kuin muutu mitenkään maagisesti televisioon tai muuhun. Et mä en usko siihen, mitä jotkut sanoivat, että ne jälkitarkastaa sen videolta. Mut joo, toki tollaisia niin kuin virheitä sattuu, että tulee liian kevyttä kalustoa ja sitä ei saada muutettua, mutta en mä niin kuin tiedä, että pitäisikö tollaista ihan tapahtua maailman vahvimieskisassa ja se on harmi. Onneksi kuitenkin Hooperi sen voitti ja Hooperista lopulta tuli 2023 maailman vahvin mies todella näyttävästi hänelle omille niin kuin tavallaan heikoilla lajeilla, mitä ainakin ihmiset ennakoi ja itsekin kyllä ennakoin, että ei välttämättä ole hänelle parhaat mahdolliset lajit. Toisena oli Tom Stoltman, kolmantena sitten Aleksi Noviko. Näin mä vähän epäilinkin sen top kolmen olevan ja varmaan kaikki muutkin, jotka lajia seurasivat. Veikkasin kyllä, että Brian Shaw olisi pystynyt parempaa, ja ryhmät, tai noin karsintaryhmät, näyttikin siltä, että hän pystyisi, mutta ikävä kyllä ei. Se no seitsemäs joka tapauksessa aivan sairaan kova suoritus, kun pääsee finaaliin tolla kokemuksella iällä, ja kaikelia oli niin kuin, olihan kova. Mutta mä en tiedä, oliko siellä oikein muuta haloota, paitsi tietenkin sitten, että ei ole live-striimiä, kisaajat ei saa kuvata omia suorituksiaan. Mä ymmärrän sen, niin kun se on taas TV-yhtiö, joka sellaisen sopparin haluaa, että sitä live-striimiä ei ole, niin sen niin kun ymmärrän, että se siellä vaikuttaa. Ja se live-striimi ei olisi ihan niin helppo maailman vahvimmastakin miehestä, kuin ihmiset ajattelee, koska ne päivät on niin pitkiä. Mutta se, että ehkä jos saisi vakuutettua TV-yhtiön, että live-striimi ei niin kun vaikuttaisi siihen jälkikäteen katsojiin, niin sitten voitaisiin sen live-striimi saada, koska katsojia ei ole kuitenkaan ihan hirveästi sille live-striimille, että katsoisi sen koko ajan ja maksaisi siitä useita kymppejä, koska puhutaan 4-12 tunnin päivästä tyyliin, mitä sitä katsottaisiin. Siellä olisi taukoja, siellä olisi venyis kaikki ja kaikki tällaiset, koska sitä tehdään TV:n ehdoilla. Mutta yksi, niin kuin, mihin itsekin haluaisi just muutoksen, on se, että kisaajat saisi siellä kuvata, koska, no taas TV-yhtiö sitä estää todennäköisesti. Mutta nyt siinä käy silleen, että ne, jotka sen ansaitsee ne näyttökerhat sieltä, niin ne menee sitten jollekin muulle tavallaan. Koska kyllä sieltä joka tapauksessa ihmiset niitä kuvaa. Niin olisi tosi kiva, jos kisaajat sais sieltä kuvata. Nämä ehkä aiheet on kuitenkin sellaisia, mistä melkein pitäisi tehdä erillistä videota niin kuin tuohon striimiin liittyen, että mä ymmärrän molemmat puolet oikein hyvin. Vaikka mä oon tällainen some-ihminen, niin mä en pelkästään mustavalkoisesti ajattele, että vittu, te ootte idiootteja, kun ei ole live-striimiä, vaan siellä on paljon nyansseja, mitkä siihen vaikuttaa. Mutta ehdottomasti live-striimiä itsekin siis kaipaan sieltä. Ja sitä, että urheilijat saisi itse kuvata suorituksiaan. Ees omat suoritukset. Mut joo, mitä mieltä te ootte näistä ongelmista maailman vahvin mies kisoissa? Eli siis karsintaryhmistä pitäisikö olla vain yksi iso ryhmä. Sitten kässärin tuomaroinnista niille, jotka on videoita nähneet.
tai sitten bussinvedosta, oliko se liian kevyt, oliko siellä jotain muita isoja ongelmia, kuten sitten tietenkin live-striimaus ja sisällöntuotanto sieltä, että mitä kaikkea te haluaisitte, että siellä korjattaisiin, niin pistäkää kommenttia, niin päästään aiheesta keskustelemaan.